Snego. Doi, no, tot doi. Et niinku... Se oli just niin pitkä se video. Et kun just kun se huolittiin niin kuin mukaan, niin totta kai mä oon saman tien kärppänä myöntämässä sen, niin kuin, että hänkin niin kuin myönsi, että miksei mua yrittänyt multa vinkua, että miksei mua oteta mukaan. Et ei hän ymmärtänyt naisille puhua, että niinhän noi taiteilijat tekee niin kuin, näitä tonneja päivässä. Että niin kuin, niinhän noi taiteilijat tekee, niin kuin, myönsi sen tollain. Niin kuin. Sitten no naiset otti sen mukaan, että nyt sä oot tavallinen tommonen jätkä, niin totta kai mä niinku myönsin sen, että sä oot niinku fyysisesti pannut sitä. Mä oon ollut täällä vaan niinku aktiivisena jäsenenä taka-alalla koko ajan.